No niin, ekaksi maistellaan tämmöstä Lepolan tuotetta. Kyllä. Eli humaloitu omenasiideri. Sepäs mielenkiintoista. Tämmönen näin. Hoppy. Humalasiideri. 5,5. Maksaa Alkossa yli 6 euroa tämmönen puteli. Sietäis olla hyvää. No joo. Onhan tämä vähän semmonen persoonallinen tapaus. Vähän semmonen makeahko. Omenaisuutta löytyy totta kai. Ja on semmonen hieman kuiva. Ja sitä katkeruutta löytyy jonkun verran. Ei paljon, mutta kuitenkin. Ja melko raikasta. Mutta en tiedä, onko tämä silleen toimiva tämmönen, ainakaan omaan makkuun tämmönen katkeroitu siideri makuasioita. En varsinaisesti ihastunut, mutta ihan ok. Annetaan 6+/10 tälle. Sitten olisi tämmönen uutuustuote tämäkin Alkossa. Eli Abavas Apple Cider Medium. Omena siideri. Ja tässä on 7,5%. Ihan asialliset prosentit. Ja tämä tulee Latviasta, niinkö se oli. Joo, tuossa lukee. Siinä on teksti. Jostain syystä mulla on kohtalaiset odotukset tälle, en tiedä miksi. Puolikuiva. Joo. Mutta kohtahan se selviää, onko se hyvää vai ei. No joo, ei tämä nyt aivan vastannut odotuksia. No, ihan ok silleensä, mutta vähän semmonen tylsän puoleinen omaan suuhun. On semmoista kuivahkoa. Ja sitten on kevyesti, hyvin kevyesti kypsän omenaista. Happamuutta löytyy. Ja myöskin sitä alkoholia. Enkä sanoisi, että on mitenkään erityisen raikasta, mutta ei tunkkastakaan, mutta hieman huonompaa, mitä odotin. Ihan suht ok kuitenkin, sanotaan näin. Annetaan pisteitä maksimissaan 6/10, ei enempää tälle. Sitten on seuraavaksi tämmönen. Persetti, ei ku Pringhal Somersetti. Suomalainen tapaus tämä. 6,5%. Tämmöstä näin. Kyllä. Ja tältä merkiltä on myöskin normaalikaupassa niitä miedompia, mitä on jo testannut. Löytyy muuten kuvapostauksena sieltä meikäläisen kanavalta. Osa on varmaan jo nähnyt ne arvostelut. Tämmönen näin. Ei muuta kuin auki ja maistamaan. Joo, eli tämä on semmonen melko kuivahko. Sitten on semmoista, no, kypsää omenaa tietenkin. Aika paljonkin. Ja on semmoista nahkeutta kautta tanniinisuutta, mitä viineissäkin yleensä on. Punaviineissä varsinkin, tai nimenomaan. Niin vähän semmoista tietynlaista nahkeutta on tässä ihan selvästi. Ja sitten on melko hapanta tai semmoista hapahkoa. Mutta kuitenkin kohtalaisen raikasta. Annetaan pisteitä 7+/10 tälle. Sitten olisi vielä bonuksena tämmöstä, tämä ei ole sirukkaa, vaan tämmöstä juomaa kuopiolaiselta RPS:ltä. En vittu tiiä. Hard Seltzer. Vesimelonikarkki. Ja sitten oli vielä pari muutakin seltzeriä, mitä ostin Saimaan tuotteita. Mutta huomasin, että ne on jo testattu. Kaksi seltzeriä siis. Niissä oli tuo
nimi oli pikkusen päivitetty erilaiseksi ja etikettikin oli muuttunut, niin luulin ostanneeni uudet tuotteet, mutta paskanmarjat, ne on jo testattu. Joten eipä niistä sen enempää, nyt maistellaan tätä. Tölkki auki. No joo, eihän tämä ollut seltzeriksi ollenkaan huonompaa. Aika hyvää itse asiassa ja persoonallista. Täällä on käytetty merisuolaa, tuo oli yllätys mulle ihan täysin. On siinä vähän semmonen suolainen vivahde, mutta se on tosi hento se vivahde. Vähän semmoista suolaa, mutta tosi pienesti. Mutta joo, on semmoista vesimeloni-meininkiä, aromia, vähän karkkimaisuutta ja tietenkin semmoista tosi kevyttä ja raikasta, niin kuin tämmöiset juomat yleensäkin. Ei hassumpaa, toimii. Minä annan tälle 8/10. Aika jees.